Moikka, tervetuloa mukaan uuteen viikkoon. Tällä viikolla on uusi vuosi, mikä on itse asiassa huomenna. Ja joo, mä oon töissä uuden vuoden. Mä menen huomenna 7 illalla töihin ja pääsen 3 aamulla. Jee. Yeah. Joten vaikka mä väsyttää ihan sikana tällä hetkellä, niin mä yritän nyt valvoa mahdollisimman myöhään. Niin myöhään kuin vaan oikeasti pystyn, koska jos mun pitää 3 aamulla asti olla työkunnossa, niin mun pitää saada nukkua pitkään. Hello! Yritin tänään tosiaan nukkua pitkään, mutta mä heräsin jo 10. Jotkut vois sanoa, että 10 on todella myöhään, mutta ottaen huomioon, että mä oon 3 asti töissä tänään, siis 3 aamuun. Mä menen vasta 7 illalla töihin, niin 10 oli vähän liian aikaisin. Mä ajattelin, että mä voisin nukkua niinku yhteen asti. Ihan vaan, että mä en oo ihan kuollut. Mä oon töissä niin pitkään. Mutta nope. Jostain syystä mun kroppa ei nyt antanut mun nukkua tänään. Mutta mä lähden tästä käymään nyt kaupassa. Kello on 3:30. Ja katon, jos apteekki on auki. Mä toivon, että se on auki. Koska mä haluaisin yskän lääkettä. Joo, mä ajattelin, että mä kävelen tonne kauppaan. Mä en ole ikinä kävellyt sinne. Mä oon vaan kävellyt pois sieltä pari kertaa. Mutta se tuntuu, että mä tarviin vähän raikasta ilmaa, joten lähdetään käppäilemään. Ja mulla ei ole tässä vielä mikään kiire töihin, niin tapetaan myös vähän aikaa samalla. Ja tuolla on ihan tosi kiva ilma, siellä on aurinkoista. Siellä on jotain 6-7 astetta. En nyt muista ihan tarkalleen mitä. Mä näytän ihan kuolleelta, mutta mä en jaksanut meikata vielä. Moikka. Tää päivä on mennyt lähinnä sängyssä maaten. Kuten varmaan monella muullakin. Paitsi että mulla ei ole mitään krapulaa. Mulla on vaan ollut. Mä en tiedä, miten mä oon niin väsynyt. Mä nukuin 2 asti päivällä. Mä menin kyllä nukkuun vasta ehkä joskus 7 aamulla. Ei, mä menin aikaisemmin nukkuun. Mä menin nukkuun 5 aikoihin. Mut siis mä heräsin 6. Tai joskus 6:30. Ja mä yskittin niin paljon, että yhtäkkiä mä huomasin olevani vessalattialla oksentumassa limoja pois kurkusta. Vuosi alkoi tosi hyvin. Eilen työvuoro meni yllättävän hyvin. Ja niin kuin ei ollut niin hirveätä kuin ajattelin. Vaikka olinkin tosi väsynyt. Ja sitten 1:30 aikaan alkoi Disneylandissa ilotulitukset. Uuden vuoden ilotulitukset. Meillä ei ollut ketään ravintolassa, niin me saatiin mennä sitten katsomaan ravintolan ikkunoista. Niitä ilotulituksia, mikä oli ihan tosi kiva. Ja joo. Oli vähän hassua viettää uusi vuosi Casey's Cornerin keittiössä, mutta oh well. Tänään mä en ole tehnyt mitään muuta kuin syönyt ja katsonut YouTubea ja yrittänyt olla hereillä. Siis mä rupesin tekemään Duolingoa pitkästä aikaa. Ja mulla oli tässä yhdessä vaiheessa melkein 1 striikki. Ja sit mä menetin sen striikin. Ja mulla meni moti. Ja nyt mä viimeinkin aloitin Duolingon uudestaan. Ja huomaa, että on kehittynyt kielessä. Kun mä teen näitä juttuja, mitä mä ajattelin silloin, että ennen kuin mä muutin tänne Ranskaan, kun mä tein tätä. Että ne oli jotenkin tosi vaikeita mulle. Ja nyt mä teen näitä täällä tälleen. No ei tässä ole mitään vaikeeta. Täällä on niin sumusta, että linna ei näy. Huomenta. Oon Disneylandissa tälle ennen töitä, mulla alkaa vasta vartia välillä 4 työt, niin ajattelin tulla tänne. Viimeisiä päiviä viedään joulujuttujen kanssa, joten ennen kuin ne loppuu, niin parina päivänä jos tulisi katsomaan näitä. Joo, mä tulin tänne vähän liian aikaisin, koska mä muistin, että jouluparaati olisi 11, että se yleensä on. Kun nyt puisto on kauemmin auki, niin se onkin vasta 12 ja kello on
vähän päälle 10 tällä hetkellä. Joten ehkä mä katsoa, jos olisi joku laite, missä ei ole hirveästi jonoa. Mä menen johonkin semmoseen. I don't know. Vilmakin on täällä tänään jossain. Mutta mä en tiedä sen aikatauluista mitään. Ehkä me toivottavasti ehditään jossain vaiheessa näkee. Tulin Frontierlandiin, tosta kioskista sai jouluherkkuja. Ja nää on tämmösiä piparkakulta maistuvia kuusikakkuja. Ja nää on ihan sika hyviä, joten ostin tämmöset nyt snacksiksi ennen paraatia. Hi Snow! Oh, thank you! Kattokaa kun mä oon täällä! Ja nyt me nähdään jouluparaatin yhdessä. Ja mä en kestä. Sä näet possut. Kill me! Mä en kestä, tää on niinku paras asia ikinä, koska Disneyland on miksi mä niinku pystyn. Niinpä. En mä halua itkeä, mut mä itken tää! Mä en halua itkeä. I'm so happy. Minä toin Susannalle kaksi pientä pakettia, niin tää on tämmönen unwrapping. Yeah, I love it. Mä en edes huomannut! Hehe, joo joo, kyllä huomasin tarkoituksella. Tarkoituksella oli. Aina. Disney paper. That's so cute! You know what it is? It's a soldier from the parade. Oh my god! Mä maalasin sen. Miks mä puhun englantia? En mäkään, mä oon niin hämmentynyt. Oh my god, kiitos. Älä hyvä. Mä ajattelin, koska sä oot täällä tän joulun niin spessuu aikaa, niin sitten... Ja sitten on... Pitäisikö tätä pitää, kun näitä tulee tuolta? Oh my god! Ne ois varmaan se, yes! Rousen asioita sinulla ei ole. Siellä vähän sisällä asioita. Olen roskis. Kiitos. Pieniä juttuja vain. Siellä on kartti. Wow. Wow. Joo, älä lue nyt. Kyllä. The rose gold. Rose gold. Just like me. Näin minä ajattelin. Olen majestelit. Kiitos. Ole hyvä. Good, I love them. Hello.
Vilma ja Jaako. Tää on Vilman leppari show. Désolée, Jordan. Always late. Ah, sorry, Adam. What's that? This invitation? No, c'est pas les invitations des princesses. Enfin, je crois. This is a princess invitation, Louis. You didn't send an invitation. No invitation, no princess. No princess, no ball. No ball. No ball. Ah oui. Princesse masquée aime les livres d'histoire. Elle redonne à une bête humanité et espoir. Des lanternes flottant durant des heures. Une chevelure dont la magie provient d'une fleur. Ei vitsi, oli kyllä kiva ennen töitä. Näin Vilmaa ja sen kavereita ja mä hengailtiin Disneylandissa ja mä voin uskoa, että mä hengailin Vilmaa kanssa Disneylandissa, koska me ei ole ikinä ollut täällä yhdessä. Ja mehän siis tutustuttiin sen takia, koska Vilma kommentoi mun ihan niihin ekoihin Disneyland Pariisin vlogeihin, joten oli ihan absurdia. Oli jotenkin ihan tosi tarpeellinen tommonen energiaboosti tälle päivälle toi tää aamu. Ja joo, nyt musta tuntuu taas puolikuolleelta. Ihan tosi kivaa. Mutta mä sain mun kaverilta yskän lääkettä. Joten toivottavasti se nyt auttais, että mä yskis koko yötä, koska nukuin viime yönä 3 tuntia. Jee! Yeah. Siis mä nukuin viime yönä. Ihan oikeesti. Mä nukuin varmaan 9 tuntia. Mä heräsin 11. Ja mä menin nukkuun joskus 2 aikoihin. Muistaakseni joo. En ihan oo varma. Mutta nukuin ihan kunnolla. Ja vähän on niinku parempi fiilis jo. Ja musta tuntuu, että tää mun kaverin lääkekirjoon vaikuttaa. Musta tuntuu, että mä pystyn hengittämään mun nenän kautta. Ekaa kertaa viikkoon, mikä on ihan tosi kivaa. Joo, vähän rupee fiilis paranemaan, vaikka ei tää nyt hirveen hyvältä vieläkään tunnu. Kello on vähän vaille 1. Mä lähden Disney Villageen ennen töitä. Iina on tulossa jossain vaiheessa sinne kanssa. Ja mennään kiertelemään vähän kauppoja. Ja ehkä Starbucksiin. Mut mä lähden vähän aikaisemmin, koska mulla on ihan jäätävä nälkä. Mulla ei oikein mitään ruokaa, koska mun pitää käydä kaupassa huomenna. Niin mä menen syömään jotain ennen töitä. Mun piti kuvata klippi, mut mä saan yskäkohtauksia, jos mä yritän puhua jotain. See you tomorrow. Viimeinkin kotona ja suihkussa käyty ja Siis tää päivä tuntui niin ikuisuudelta. Mä oon ihan sikaväsynyt tällä hetkellä. Mutta mun my week ei ole vielä edes editoituna. Ja huomenna on sunnuntai. Ja mä haluaisin ne my weekit aina silleen seuraavalla viikolla ulos. Joten tässä on nyt editointiprosessi vielä edessä. Kello on vähän päälle 11 illalla. Mun pitää olla huomenna vapaata, mutta ne ei saanut ketään muuta oikein töihin. Mä nyt lupaudun töihinkin vielä huomenna. Mutta mä sanoin, että mä tuun sunnuntaina
Mut mä haluan maanantain vapaaksi, että mä en tuu, jos mä en saa maanantaita vapaaksi. Huomenna ehin kuitenkin vielä. Onneksi aamulla ennen töitä käymään katsomassa jouluparaatit, koska ne on vikaa kertaa sitten maanantaina. Mut mä oon menossa maanantaina Pariisiin. Niin ehin sitten huomenna näkee ne vielä viimeistä kertaa. Ja mä en oo niinku valmis sanomaan heipat, koska jouluparaati on ihan mun lemppari. Mutta kohta alkaa Frozen-sesonki, et ehkä se on ihan fine. Se olisi sitten Disneylandiin. Surprise, surprise. Mut tänään tosiaan viimeistä kertaa jouluparaatit. Ja joo, mä tiedän, te olette ihan kyllästyneitä näihin jouluparaatiklippeihin jo, mut niinku... Nyt tulee vikaa kertaa. Don't worry. Sitten alkaa Frozen-sesonki ja ne on 3 kertaa päivässä. Näette niitä sitten niinku vielä enemmän. Huomenta Disneylandista. Ollaan täällä Iinan kanssa. Sulla on sun toiseksi viimeinen päivä Pariisissa. Kyllä. Mulla on mun uudet korvat. They're so cute. Mutta siis lähinnä haluan nähdä noi jouluparaatit, koska ne on huomenna viimeistä kertaa, mutta mä en oo huomenna täällä. Vaan Pariisin keskustassa. Niin tänään nyt vielä viimeisen kerran ne. Onko nää missään? Musa, tekisi sitä. Juuri sulla.